Kiitos, arvoisa puhemies. Arvoisa neuvoston puheenjohtaja, teidän mainitsemanne korkeat Yhdysvaltain edustajat tapasivat myös meitä Euroopan parlamentin jäseniä, kun kävivät Brysselissä hiljattain. Ja luonnollisesti parlamentti voi olla avainasemassa kannustaessaan jäsenmaita etsimään yhteistä politiikkaa suhteessa Guantánamon sulkemiseen. On täysin selvää, että Guantánamo edelleen on räikeä epäoikeudenmukaisuuden symboli ja Euroopan unionin intresseissä on, että se suljetaan. Ja me ilmaisimme tämän mielipiteemme, jonka Euroopan parlamentti on myös viime vuoden helmikuussa kannanotossaan, päätöslauselmassaan kertonut, mutta me myös kerroimme heille, että me emme halua keskustella pelkästään Guantánamon vankien sijoittamisesta, vaan me haluamme samaan aikaan keskustella Yhdysvaltain kanssa myös siitä, että heidän vankeinhoitopolitiikkansa, heidän rikosoikeutensa vaatii todella syvällistä uudistusta, jotta se noudattaa oikeusvaltion periaatteita. Ja toivoisin, arvoisa neuvoston puheenjohtaja, arvoisa komissaari, että te otatte tämän vakavasti ja käytte näitä keskusteluja Yhdysvaltain edustajien kanssa näissä dialogeissa, jotka mainitsitte. Sitten lopuksi, arvoisa puhemies, haluaisin korostaa sitä, että Euroopan unionin on itse tehtävä tilinsä selväksi näiden salaisten pidätysten ja pidätyskeskusten kanssa. Ja haluaisin viitata kollega Coelhon edellisellä vaalikaudella tekemään tärkeään työhön. Meidän täytyy jatkaa tätä työtä, koska Euroopan unioni ei suinkaan ole vielä tähän päivään mennessä selvittänyt, mikä sen jäsenmaiden rooli näissä salaisissa pidätyksissä ja pidätyskeskuksissa Euroopan unionin alueella on.